No niin, hyvää iltaa kaikille lapsille ja aikuisille myös. Nyt alkaa tästä uusi save. Ihan tehdään nyt tässä valmiiksi tämmönen save-pohja, niin kuin yleensä sitten mietitään mitä tehdään. Nyt kun hirveä metsätysaika on tässä, niin kuin, onko se jo alkanut vai alkamassa? En ole varma, mutta kuitenkin syksyllähän se on niin. Ja pelissä on uusi se hirveä metsätysmodi, niin joku hirvi ukko tämä äijä. Eli etunimi voisi olla ainakin tuo Pentti, olisiko sukunimi Hirvi? Eli Pentti Hirvi, olisiko Hirvi mies liikka on? Eli Hirvi ja sitten aloitetaan tämmönen sydän. Ja permariaatti pois, koska tullaan varmaan kuolemaan useamman kerran. Eli näin se Hirvi miehen poika syntyy. Nyt hypätään niinku parikymmentä vuotta eteenpäin, että vuosi 95 ja kauhean niinku hyvä hirvi metäisyysvuosi. Hirvilupia on myönnetty ennätysmäärä ja nyt lähdetään kota metälle. Huomailu ekana pyssyt ja kaikki. Mutta nyt yksi savoite on niinku saa se kivari sieltä ostettua ja ruvettava sitten niinku metästämään jollakin tavalla. En ole vielä niinku miettinyt enempää niinku sääntöjä tai tämmöisiä tavoitteita, mutta joo, kaatuko peli? Ei kaatunut. Tuo aina tuo sama, kun aloittaa sitä skippaa tuon, niin se saattaa kaatua. Ahaa, sitä selvittiin. Hyvä. Niin 3 000 rahaa, että heti tätä alussa se eno on se lahja täältä. Koska siitäkin voi joku tonnin saada, niin äkkiä se haittaa. Sitten varmaan yksi, mikä kannattaa tehdä heti, on pelikoneen ryöstö, eli meillä on rahat siihen kivääriin ja sitten niin panoksiin. Viinahan minä en juo. Minä juon vaan pontikkaa. Vete sitten 6. Okei, se nyt niinku... No, se on varmasti keskiarvo. Tuo summana vaihtelee aika paljon. Tai ihan ok. Mene säkin kotiin. Sitten viian turpokyltti tuonne keittiöön. Niin, se on taas alussa se homma, kun meillä on hiaaseen. Niin on taas sama homma, se pitää jossain kohdassa ottaa se jäsi takaisin. Tai niinku, ei takaisin, vaan itsellensä. Tai nyt kalja siitä jo. Pitäis niinku miettiä sitten, oletko me mennä kylälle nyt tänään vai joku muu kerta. Tässä sevissä on, auto ei varmaan kyllä... Ei kyllä hirveesti kasata veikkaisin. Nyt tämä voi niinku tämä ruho melkein nostaa morilla tuonne autotalliin tästä tieltä pyörimästä. Jos tämä on semmonen lyhyt save. Että unohdetaan autot, unohdetaan suuskit, kaikki tämmöiset. Nyt keskitytään tuon hirveen metäsommaan johonkin muuhun. Tarvittaako me ottaa grillihidankin? Tarvittaa varmaan kaupalta, jos grillattaa hirveen lihaa tuossa. Nyt varmaan myös se raktori on sitten hyvä niinku... Tarvittaako me raktoria nyt heti? Tääkin nyt tässä mietin. Ei varmaan tarvitse, eikö hetkinen. Jos me lähdetään kylälle, meidän pitää jotenkin päästä pois sieltä, niin... Lähdetään paljon raktori tähän pihalle. Mutta kivääri oli, eikö se ole 5 000 maksanut se kivääri? Ja sitten vielä pitää ruokaa, rahat olla tietenkin viinaa, tai ei viinaa juo, tämä aamu juo vaan pontikkaa, niin... Eli mehua pitää juo vielä maitoa sitten. Mene säkin kohti. Mutta alkoholin kimmelee ja sitten tuohon röökiin varmaan paljon. Painu helvetti. Ja mikä parasta, niin tuossa lähellä ihan heti on hirveä metsästyspaikka. Se voi vaikka kävellä melkein sinne, se on niin lähellä. Se on saatanan kovaa. Ei valoja, ei. Käsikaasu. Ja tuolta tuo. Ja niin vielä tietenkin vaihekin voisi laittaa. Mutta
mutta niinku hias on sevissä niinku tavallaan meidän pääajoneuvo niinku varmaan arvaatte jo. Sitten myös tuo. Joo, meillä niinku hirveen niinku hirvibisneksen niinku kulkuväline on myös se. Sinne viiää hirveitä kaikki ruot viiää mitä tarvittaa niin sinne. Ja muuta hei. Eikö se kirveen sellaista myyntikajulta me kirveeskin tarvittaa tai parikin kappaletta? Oi vittu! Mitä se meinaa kaatua tuo raktori? Eli näin. Käsikaasu unohtu taas. Nyt pitäisi jotenkin päästä kylälle. Mä otan ensi jakson hiasen kylälle meille sitten sinne kaveriksi. Niin vaikka nyt mopo on tämmönen hyvä, millä pääsee suukot nopeasti tuota oikomanta peltojen kautta. Ei muuten mulle hanaa päällä varmaan. Joo, eipä se ollut. Mennäänkö tuon puskan läpi? Oho! Hetkinen! Nyt on pakko muuten testata yksi juttu. Ihan niinku nopea testi. Joko tähän päättyy hirvimiehen tarina heti? Tai yksi jos miten mä voisin päästä kyllä, niin mä voisin tappaa tietenkin itse. Se on niinku nopein tapa. Miettikääpä sitä. Oi vittu! Miten se lentää noin pitkälle? Mutta joo, hei. Jos nyt se ollaan oikeesti fiksu jo. Kun mä otetaan ensi jakson hiasen kylälle, niin mä voin tappaa itteni jotenkin tähän. Niin mä ollaan suoraan kylälle. Nyt pitäis jotenkin vaan joku tunti sitä, että mä kuolin silleen. Ettei kuule sille liian selvästi, vaan jotenkin se on niinku onnettomuus. Nyt taas tämmöset saa aika kova vahti, että saattaa kuolla muuten jätkä tuohon. Eikö tulee niinku keula elä alas? No otetaan pitemmät vauhit vielä. Silleen, että niinku saadaan tuo mopo kiihtymään niinku johonkin 6-70. Varmaan tämä riittää. Noin. Kiihy paska. Okei, nyt on vaan huudut, se on tuo pomppu. Tuo on paha tuo pomppu. Joo, ei vitsi. Eli henki ei lähde vaikka kuinka yrittäis näköjään. Jos tuostakin ajaa se pomppaa, niin paljon se kaatuu. Sen tuli tuo taloseinä mällätä tätä vielä. Nyt mulla sitä työkalupakkaa kyllä on mukana kylälle, kun mä kuolen, mutta... Ei muista, että olisi ollut muutenkaan kyylissä sitä näköjään. Että pelikoneen kimppu ei heti päästä ensi jaksossa kyllä vielä. Oi! Siitä! Kyllä! Tuo kato reunaa osu. Pää ja kuoli. Ensimmäinen tavoite tehty. Hyvä. Nyt ollaan ovelia, mutta aina saa olla ovella. Popo jää tuohon pystyyn. Tuo veri läkkää tuohon suurin keskelle tuota niinku talon kohtaa. Se oli niinku hyvä törmäys. Terve, Kesli tässä. Kesli urakointi ky. Peräjärvi. Tuossa on muuten virhe, tuossa se ainoa Teemon kaupassa oli 8.20 aika. Se auki vasta 10:00 muuten. Mitä vittua? No ei, kiitos. En liity mihinkään kommunityyn. Se oli tuo hirveen moni tekijä joku yhteisö. Mutta jos haluaa liittyä, niin saa liittyä, ei haittoa. Nyt kun ollaan kuotu, niin ollaan kylällä. Niin pääsen tekemään ostokset tuossa. Ja sitten muutenkin viikonloppuisin on vaan se äijä paikalla, se joka myy sitä asetta.
Nyt on vasta maanantai, niin... Mikä olisi niin tapaa skipata aikaa? No varmaan ryyppäämällä, että se niin sammus. Silleen pari niin overit vetäisin sen niin viikon käden, niin se voi mennä sitten yli se känni, niin se on paha. Vitun mulkku. Mutta ei nyt mietitä liian pitkälle, vaan mennään nyt niin tässä niin jakso kerrallaan. No niin, päivää. Päivä, no mitä sinulle? Justi sanoisin kuolleesta, mietipä sitä pappakuun. Eli tavallaan pitää budjettia käyttää, mutta ei nyt kuitenkaan liian niinku nirso olla. Kaljaa otetaan ainakin 2 koppaa. Ja ruokaa nyt sitä voi säästää, jos mä saan hirveä, niin sitä voi saada hirveä lihaa sitten. Noin. Röökiä 3 askia. Pääsissä kuuluu röökiä niin saatanasti. Mam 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 mam. Joo. Ja sitten kun nyt ei tarvita autoa, niin me saa sitä rahaa siinä niin saatanasti. Tarvittaan tuota offia muuten, koska... Miettikää, hirvi me täällä ollaan, niin mikä... Lahmasilla on niitä syöpäläisiä. Sitten ehkä radiohommat. Jos otetaan radiopassi, se on aika huono idea, mutta kuitenkin. Sitä grillihilt piti ottaa. Niin kun grillaattaa hirveen lihaa. Sitten muuten tuo kiljuhomma pitää ottaa muuten. Tälleen tavallaan varmuuden vuoksi. Ja pussisipsiä. Niin siinä on tavallaan kaikki mitä tarvittaas. Se on muuten 700, se on sen verran mitä se muuten... Menee 2 markkaa yli, mitä se Eno antoi meille rahaa. Mutta hyvä, että rahat antoi meille Enoa muuten. 2 markkaa liian vähän vaan. No niin, otti sitä tämän kertaisesta. Ja sitten otettiin herkkuja liikaa, niin sitten meni sitkään yli. Mutta nyt kamat jää tuohon. No, menehän nyt. Nyt tässä kohtaa, niin hiasi tähän otetaan vaikka meille avaimia siihen. Se on tässä valmiina toivon mukaan sitten huomenna, tai ylihuomenna. Ei sääkö tätä avaimut otettu, jos tätä tässä otettu. Täällä on muuten keys. Täältähän ne saadaan, helvetti. Ovikin auki suoraan kuninkaalle, no niin. Okei. Mä muistan, että olisi editorilla ottaa, mutta tällä morilla näköjään saa otettua. Cheatboxilla, no niin hyvä. Nyt on kaikki kunnossa. Ja voi laittaa kamatkin kyytiin. Vieläkö muuten jaksa asentaa se, tässä pelissä on niinku se yksi modi. On Wintercaristo, sitten on Autumn Car, eli syksyautokin tässä pelissä on, missä on se ruska täällä sitten. Se olisi muuten aika hyvä tähän. Nyt alkaa ulkona niinku puut kellasta ja tippuu lehtiä. Illat pimeinen sun muuta, kun syksy saapuu, niin se on aika hyvä laittaa se syksyauto tähän. Jos mä jostain löydän, niin mä laitan sen muuten jossain kohin päälle. Näitä kaasua taas vaivaa. Ei kaasu kytki. Sitten muuten oliko se täystankki, meidän pitää tämä tankki tässä jättää. Joo, tankille heti. Mitä ihmettä? No, ihan se käyntiin. Mutta nyt tällä heti alkuun, mitä se on niin miettinyt tuo syksymodi ja sitten tuo hirvihomma, niin se on aika hyvä saada se modi niin tässä seivistä. Ja lääkkiseltöön. Ne on taas väärinpäin. Voi paskaa. Näin. Tää nyt ei tankkiin kyllä paljon edes mene. Vois niinku Teemulle saman tien maksaa novelaat heti pois.
No ei, se on ihan täynnä. Nää korkit kiinni. Aha. Mikäs tälle tuli? No nyt se meni. Mitä veikkaat, paljon maksaa? Tuli diiseli. Niin vähän, niin mä veikkaan 56 parkkaa. 62. Ei muuten paljon heittänyt. No terve taas. Ei olikin nähtykään. Kuka sä oot? Sitten muuten, koska aina kannattaa lotota, niin laitetaanpa lotto vetämään. Noin, ensimmäinen rivi. Sitten otetaan katsojen toiverivi, eli tämä on katso tosi paljon pyytänyt. On tämä kyllä ollut merkillinen kesä. Ei oikeasti ole pyytänyt, mutta kunhan nyt keksin päästä jotain. Sitten välillä se ottaa vettä sattu. Niin ja sitten sen jälkeen tuolta vastaa aarinko. Ja yölläkin on pimme, niin siltikin suottaa välillä sattua, vaikka on pimme. Niin, voi harmi kuule. Luulisin, että kesällä pääsee. Joo, nähellään tuossa. Joo, nähellään tuossa, saakeli nilkki. Tämä nyt talteen. No ja nyt tässä kohtaa niin hiasa jää tähän parkkiin. Nyt lähdetään vielä kotiin. Nyt pitäisi miettiä, miten me saan tänne perjantaa. Otetaanko suoraan modilla sitten? Johonkin jaksoon, sitten skipaatko me pari päivää vai ollaanko me oksevata niinku tällä eletäänkö me tuo aika. Mutta nyt 10 markkaa tänne. Näköjään kannatti. No 5 markkaa ulos. Laitahan lappu luukulle. Teikäläisen kauppa menee konkurssiin nyt. Nyt pitää varmistaa, onko se äijä täällä. Koska tää voitu muokata, että se on niinku tällä riipäivänä kuin viikonloppuna. Koska se on tullut, tosi monta on tullut päivityksiä siihen, mutta ei tätä ole. Joo, ei. Tää on kyllä yksi kyrvän syyllä. Ei voi mitään, mutta joo. Miks tuo vilkuttaa tuo? Onko teillä muuta taulukki menossa paskaks on vilkuttaa? Ne palauttaa joku päivä taas. Nyt on save korkattu tälle alustavasti. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin, mutta kiitän kaikkia ja hyvää viikonloppua. Olkaa kiltisti ja hyvää yötä. Se on hei hei! Ai, että kun on...